Ei saa nyt vetoa aikaiseksi. Tardif tekee siinä kiusaa. Nyt pelataan Fernholmille. Hyvin Fernholm vielä levittää ja Ruotsin paikka ja Ruotsin maali. Nilsson pääsee vetämään lähes puolityhjään maaliin ja näin Ruotsi tekee kamppailun avausmaalin, kun 4,5 minuuttia pelattu ottelun avauserää. YE on yllätetty ensimmäistä kertaa ja Robert Nilssonin ensimmäinen maali turnaukseen, mutta on tätä ennen jaellut jo 4 syöttöpistettä. Tässä vielä Fernholmin hieno syöttö ja Nilsson ei tuosta kyllä erehdy. YE auttamattomasti myöhässä. Eriksson vastaan Besh. Mestispakki. Frey. Mutta Kruunval pitää viivan. Nilssonille ei syöttö koskaan tule. Ekman Larsson irto kiekkoon ja sinne menee. Taitaa mennä omasta pelaajasta Beshistä tuo laukaus lopulta sisään. Joten se Kimmoke yllättää Cristobal Yeen. Eikä Ruotsi mitenkään villisti tuota osumaa tuuleta. Thomas Roussel siinä kuvassa. Oliver Ekman Larssonin ruotsalaispuolustajan näkyvän sellaisen avausmaali. Ja tosiaan maalin edessä Suomesta tuttu Nicolas Besch. Ja tuon kiekon omaan maaliin. Gunnarssonilla kiekko. Pääjärvi, nyt on tilaa tuolla oikealla kaistalla paljon. Pääjärvi leikkaa vielä maalin eteen. Pääjärvi pääsee laukomaan ja Ruotsi 3-0. Maalintekijänä Patrik Berglund. Ruotsi tekee aika helpolla tavalla näitä maaleja. Ja tästä ottelusta voi tulla vielä aika ruma lukemien perusteella. Patrik Berglundin 5. maali tähän turnaukseen. Berglund nyt yksin maalipörssin johdossa 5 maalillaan tämän osuman myötä. Ruotsin kuviot pieleen, kun Ekman Larsson ei ollutkaan sillä viivalla, missä hänen uskottiin olevan. Nilsson. Viimeiset 10 sekuntia Louis Eriksson ylivoimaa jäljellä. Backlund maalin takana. Nilsson. Ranska täysilukuinen juuri nyt. Viivalta vielä Kruunvalin laukaus. Se liukuu etukulmasta ohi. Nilsson. Maalin taakse. Backlundille. Backlund. Ekman Larsson. Ekman Larsson laukoo. Lanri täydellisessä maskissa, mutta ohi menee. Kruunval. Oi, nyt oli hienot harhautukset ja toiset. Ja Kruunval tekee aivan upean maalin Ruotsille. 4-0. Ja maalin tekijänä Staffan Kruunval, puolustaja, joka lähtee Djurgårdenista ensikaudeksi KHL:ään. Niklas Kruunvalin pikkuveli ja käsittämättömät harhautukset. Tässä vielä kulmasta lähtee. Siinä jää ensin Trey jalkoihin. Sitten vierestä vielä Bachet. Vielä kierretään Besch ja lopuksi Landry. Upea maali. Saa hymyillä.